tämä on kyllä ensimmäinen puku, joka tuntuu hyvältä. No joo, se istuukin kyllä ihan täydellisesti. Ja riittävän yksinkertainen mun makuun. Joo. Olisiko se sitten hääpuku löytynyt? Saattaa olla. Hei, vitsitko avata? Sitä ei tiedä, vaikka suuhu olisi niin tulossa. Päivää! Sinä oot sit vissiin se Helena. Ei, Helena on täällä sisällä. Ajattelin tulla pistäytyy, kun saposta ei kuulunut mitään. Eihän täällä just mikään juurikaan muuttunut. Vaikka on täällä kyllä vähän epämukava tunnelma. Mistä lie johtuneet? Jos mä tuun hakemaan vähän myöhemmin nämä puvut pois, niin saat sitten ihan rauhassa valita mieleensä. Se on varmaan hyvä idea. Kiitos. Näköjään tuhraa vieläkin kaikki aikansa antiikkeihin ja ristikoihin. Vaikka parempi kai sekin on kuin panttikankeitto. Sä olet ilmeisesti Ulla. Mm-hmm. Helena, kuula. Kuula. Hetkinen vaan. Eikö se ollut joku Tsupakuule, joka on meidän Kariin ja Tuomookin aikoina uhkaili? Mun poikani on nykyään muuttunut mies. Niin. Pikku juttuhan se, jos poliisi yrittää ampua. Olipa hyvä, ettei ollut parempi ampuja. Muutenhan mun tyttären poikaan oli sisätön. Vanhoja asioita, kun sä tulit tänne kaivelemaan. Ei, en mä nyt sinun ja sinun lapses asioita ei järjestellä. Mä keskityn nyt vaan ja ainoastaan Taalasman perheeseen. Ja tässä ei tuu Sepolle vilu. Missä se Seppo luuraa? Menivät Ismon kanssa tarkistamaan jotain ränniä. Ismoko on taas talkkarihommis, vaikka taisi se Seppo sit jotain mainitakin. Toin tällaisen tuliaisen kaupunginjohtaja lähetti. No Seppo, asiat on niin, että sanot vaan suoraan, mitä sä... Voi teitä kahta! Te ootte just niin kuin aina ennenkin. Ulla, mistä sä siihen ilmestyit? Tulin tietysti teitä tapaamaan. Tein sulle tällaisen. Kato, ihan on sopiva muistikoon oikein. Ja sulle on tämmönen tuliainen. Kiitos. Tällainen viirihän multa just puuttuukin kokoelmasta. Kiitos vaan. Mun on ollut niin ikävä tänne. Mitä ihmettä sä täällä teet? Kun sä läksit sieltä Kankaanpäästä niin kiireellä, niin mä ajattelin, että mun on pakko tulla tänne setvimään asiat loppuun. Aikamoinen yllätys tuo Ullan tulo. No en mäkään olisi voinut kuvitellakaan, että se ilman varoitusta paukkaa tänne. Täälläkö oli jotain huikopalaa? Jotain vaatimatonta, mitä kaapista löytyy. Raavaat miehet tämmöisellä piperryksellä pärjää. Mitä ihmeessä te olette pärjännyt täällä ilman minua? Tässä on ja vielä täältä. Sitten täältä näin, no niin. Eiköhän näillä jo nälkä lähe. Aivan varmasti. Ai niin, oisko Helunakin halunnut? Ei kiitos. Ja mä olen Helena. Ollaanpa sitä herkkanahkasia. Kyllä meikäläinen tietää, millä eväillä talotaikuritiskossa pysyy. Helena se vasta firmoista tietääkin. Ai, onko sulla joku pukuvirma, kun niitä kolttuja tuossa aikaisemmin sovittelit? Helena omistaa majatalon, joka on talotaikureiden tärkeimpiä asiakkaita. Majatalon? No sehän kuulostaakin jo ihan sympaattiselta. Joo, tää majatalo Amanda on tän kulmakunnan ykköspaikka. Siellä olisi varmaan tilaa sullekin, jos et sitten saman tien aio lähteä takaisin Kankaanpäähän. Ei, kyllä mä olin ajatellut jäädä. Amanda on tässä ihan lähellä. Mä voin varmistaa, että siellä on huone vapaana. No, hyvä. Kunhan vaan Seppo lähet mun kanssa kantaa laukut sinne. Joo, kyllä mä sen voin tehdä. Olisin ottanut sen pyörällisen versioon, jos olisin etukäteen tiennyt tämän majatalokuvion. Ei sunkaan sun selkäs tuu kipeäksi tästä kantamisesta. Hienoa. Pidä se huone varauksessa. Kiitos, Isabella.
Siellä on sulle huone valmiina. Sitten lähdettiin. Hyvää yötä, Ismo. Öitä, öitä vaan. Ei voi muuta sanoa. No joo, Ulla, se on aikamoinen tapaus. No en mä siitä ole järkyttynyt. Mistä sitten? Seppo valehteli olleensa Tampereella, vaikka se oli Ullan luona. Niinhän se asia on, vai mitä? No, Seppo ei kertonut sulle koko totuutta, koska... Koska mitä? Koska Ulla omistaa vielä puolet talotaikureista ja Seppo on yrittänyt ostaa sitä puolikasta Ullalta. Kyse on siis pelkästään liikeasioista. Ehdottomasti. Ei mistään muusta. No, miksi ihmeessä Seppo salaa asioita, jos kyse ei ole mistään sen kummemmasta? Tää oli aikoinaan hieno paikka. Nyt vaikuttaa kyllä enempi nuorisotiloilta. Huone on jo valmiina. Mä tarvitsen vielä vieraat tiedot tähän lomakkeeseen. No, tarviiko niitä lomakkeita täyttää yhtä yötä varten? Ei sitä nyt tiedä, kuinka pitkään mä täällä Helsingissä viihyn. Taalasmaa. Ootteko te jotain sukua? Ei olla. Mä olen tämän Sepan vaimo. Entinen vaimo. Mielenkiintoista. Onks teillä joku perhetapaaminen? Näinkin voisi sanoa. Vaikka Seppo luuleekin, että mä tulin tänne vaan bisneksiin setvimään. Minkäs takia sä tänne tulit sitten? Panemaan meidän välit kuntoon. Kun se eroaminen se oli ihan tyhmää. Nyt mä näin omin silmin, että et sä ilman minua täällä pärjää. Hirmu huonot sängyt teillä täällä. Ihan muhkuraiset. Hyvää huomenta vaan sinullekin. Tuntuuko, jos mä annun ollenkaan koko yönä? Mä olen pahoillani. Valitettavasti aaminen päättyy juuri. Mutta tilaa listalta ihan mitä tahansa. Laitetaan talon piikkiin. Toastia, rappia. Rappia, cheddar, chili, maksentr... Kaniruoka. Ihmekas Seppo on niin riutuneen näköinen, kun ei kotonaankaan saa muuta kuin tämmöistä hienostelupeperöä. Seppo rakastaa Amandan brunssia. Seppo nyt haluaa olla kaikille mandoille aina mieliksi. Kiitos vaan. Mä lähden tästä nyt jonnekin nauttimaan oikein kunnon aamiaisen tattaripuuraa voi silmällä ja sian syltyllä. Alkupaloiksi mä ajattelin aurajuustolla kuorutettuja endiivejä. Ja pääruokana voisi olla lammasrulli ja minttumokka kastikkeella. Entäs jälkkäriksi? Mitäs olisi se suussa sulava crème brûlée? Oi, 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 kuulostaa hyvältä, vaikka mä ihan tarkalleen tiedän mitä se on, mutta varmasti se on hyvää, jos se on sun tekemää. Hei, onko Ismo tullut kotiin vai kuka ton tuolin on tohon siirtänyt? Minä! Minä siirsin, koska se oli ihan väärässä paikassa. Tossahan se on aina ollut. Mitä sä täällä teet? Lihapulli ja pernamuusi. Sinun lempiruokas. Minkä ihmeen takia? Mun tuli niin sääli sinua. Kun eihän tää sun morsiamassa osaa valmistaa yksinkertaisempia kotiruokia aamiaisesta puhumattakaan. Kullakullan lihapullat. Siellä paisteloo. Aivan kohta varmaan niin jo valmistakin on. Mä en voi uskoa tätä. Uskot pois vaan. Mulla on nämä vanhat taidot yhä hyppysissä. Haluatko maistaa sen? Ei, kiitos. Ota nyt! Maista! Haista! Mieles tekee kumminkin. No millä ilveellä sä oot yleensä tänne päässyt? Tiirikalla vai? On mulla avain. No anna se tänne ja heti. Seppo. Tää on Helenan ja mun koti. Sulle ei ole tänne mitään asiaa. Avain tänne. Hyvä mä vaan tarkoitin. Ja nyt? Ala mennä. Ei olisi uskonut, että sustakin noin epäkohtelias on voinut tulla. Kenen liene syy? Kohta mahtuu uusi kokki puikkoihin. Mennään sä vielä jaksaa kokata? Vähän käy alkuverryttelystä. On tää nyt vähän, kun joutuu toisen jälkiä siivoamaan. Kai se Ulla olisi jälkeensä korjannut, ellei se olisi niin...
äskeistä pois ajanut. No, ollaan semmonen ihminen, että sille ei voi antaa hetkeäkään periksi. Nyt mä vaan pelkää, että nyt sun on entistä vaikeampi saada sitä myymään osuuttaan talotaikureista. Pullan kanssa ei mikään ole helppoa. Miksei? Olittehan te vuosikymmeniä naimisissa. Luulin sinä ajasen jonkinlaisen yhteisymmärryksen syntyneen. Se ymmärrys loppui siihen, kun avioero astui voimaan. Ehkä se ei ollutkaan sitä niin helppo Ullalle. Mikä? Tehdä ero. Ehkä Ulla käy niitä tuntoja läpi vieläkin. Ulla käy vaan läpi listaa, miten se voisi mua parhaiten kiusata. Mitäs sä luulet tekemässä? Vähän iltapalaa tässä. Taisin vähän innostua. Siis nää on ihan niinku Ullan tekemiä. Nää on Ullan tekemiä. No ilmankos. Hei, anna vielä yksi. Seppo, hei, toi ei oo reiluu. No, ota sitten yksi. Täytyy sanoa, että kyllä Ullassakin on hyvät puolensa. Mä muistan, kun se teki näitä ensimmäisen kerran. Multa melkein meni taju. Vai että niin hyvältä maistui? No eikä, kun se oli vahingossa laittanut sinne liikaa pippuria, kun se unelmoi musta eikä huomannut. No ei, tätä voisi kutsua melkein romantiikaksi. No mutta romantiikka tuli sitten jälkeenpäin ja multa lähti melkein taju ihan muista syistä. No, Ullalle taitaisi sopia, että sulta taju lähtisi vieläkin. Koska se niin kovasti vieläkin sun perässä sivuaksi. Teet. Sulla piti olla vapaapäivä. Mä tulin hakemaan pari viinipulloa. No mikäs viinimyymällä Amanda mukaan? Älä viitsi. Olethan sä itsekin hakenut juotavaa kotiin. No vain poikkeustapauksissa. Sellainen mullakin nyt on. Mä aion kutsua Sepon ex-vaimon meille lounaalle. Sulla on siis jotain taka-ajatuksia. Mitä toi muuta täällä liikkuu? Ettei vaan olisi Sepolla kysyntää. Ullalla ja Sepolla on selvittämättömiä bisneksiä. Ei muuta. No, omapa asias. Mut sä voit viedä tän samalla Ullalle, kun kutsut sen syömään. Näin, olkaa hyvä. Mä olen pahoillani, että Seppo ajoi sinut niin töykeästi pois meiltä. Seppolla oli verensokeri tällä halla, kun ei saa kunnon ruokaa enää kotonaan. Siitä sä voit ottaa tänään selvää. Mä nimittäin toivoisin, että sä tulisit meidän lounaalle. Istuttais alas ja syötäis hyvin. Sitähän mä voin tehdä täälläkin. Vaikkei noi ruuat täälläkään kovin kummosia. Kahvikin tuoaa kylmänä. Seppokin ilahtus, jos sä tulisit. Se söi kaikki sun lihapullatkin jo. Söi vai? No, kai sitä sit vois vaikka tullakin. Saako olla? Ulla? Laitan nyt pikkutipa. Minä hänen yleensä ollut koskaan kova viinan kanssa latratop. Niin, ei Helenakaan paljon juo. Niin, ei sen tarvitse. Se on syntymä humalassa. Hirveän hyvää ruokaa sä oot kyllä laittanut. Kiitos. Et ihanko itse oot tän kalan valmistanut? Alusta loppuun. Ei uskois. Niin tuo oli tarkoitettu kai kehuks vai mitä, Ulla? Älä nyt jaarittele siinä. Se on reippaasti, että päästä lähtemään. Minne? No. Kävelylle. Meillä on niin paljon juteltavaa. Me voidaan jutella täälläkin. Joo niin. Mä ainakin oon juttu tuulella. Syödääs nyt ensin, niin katsotaan sitten, kuka minnekin menee. Mä haluun tehdä pikku lenkin vanhoilla kulmilla, kun niihin liittyy niin paljon muistoja. Niin sen takia me otetaankin Ismo mukaan, kun kolme muistaa paremmin kuin kaksi. Ulla. Hei, se ei saa henkeä. Yskäse kunnolla, yskäse. Hyvä, Helena. Alkoiko helpottaa? En tiedä, vissi.
Ja hirveltä tuntui toi sun rytkäys. Että jos vaan kylkiluut mennyt. Se oli Heimlichin ote. Itse Heimlichkaan ei olisi osannut tehdä sitä paremmin. Joo, se oli todella hieno suoritus. Minäkin seison tässä vaan tumput suorana, vaikka kyllä minäkin noin Heimlichit osaa. Okei. Okay. Sä tämmösiä tarjoilet? Oliko se nainen ihan päästä sekaisin? Anteeksi, mitä? Tämä ei tainnutkaan ihan vaan vahingossa osuu meikäläisen lautaselle. Ei Helena mitään pahaa tarkoittanut. Niin, ainahan kalassa ruotoja on. Ja, että vastuu siirtyy kalan syöjälle, niinkö? No kyllähän sitä pitäisi itsekin vähän katsoa, että mitä suuhunsa laittaa. Ihan sattumalta, kun tää lunkin paljon osui minun annokseen. Samaa kalaahan me kaikki syötiin. Sanoo hän, joka annokset jakeli. Et voi olla tosissas. Kyllä tässä murhayrityksen haju on ilmas. Miksi ihmeessä minä sut murhaisin? Maailman vanhimmasta syystä. Mustasukkaisuudesta. Mustasukkaisuudesta? Sinähän tulit puhumaan Sepon kanssa tänne liikeasioista. Muun muassa. Kyllä, joo. Ja me tehdäänkin se nyt heti. Seppo, laitas vaatteet päälle, lähetään. Minä en lähde mihinkään. Ulla, hei. Kyllä sä mun mielestä voisit pyytää anteeksi Helenalta noita murhasyytöksiäsi. Syytökset loppuvat siihen, kun ne osoitetaan aiheettomiksi. Siihen asti epäiltyä voidaan pitää syyllisenä. Ja minä kun luulin, että se menee niin, että kaikki ovat syyttömiä, kunnes toisin todistetaan. Vai kauneus alalle? Ei ihan ilman mitään koulutusta. Mulla on sitäkin enemmän kokemusta. Sitä kato oppii, kun yrittää omaa naamansa nätiksi laittaa. Niin, no etköhän sä sitten pärjää. Piipahda joskus tuolla spaan puolella, niin mä näytän, mitä mä osaan. Voisin vaikka piipahtaakin. Tekis varmaan aika hyvää pikkunen hemmottelu. Liippas meinaa aika läheltä tänään. Mitä oikein tapahtui? Meinasin kuolla. Mitä? No, kyllähän sä tän Sepon naisystävän tän Helunan tiedät. Siis Helena? Just se Heluna. Se yritti tukehduttaa minut. Miten? Tyrkytti mulle niin rotasta kalaa, että hengenlähtö oli tosi lähellä. Ei kai Helena tarkoituksella. No kyllä kuule. Mitenkäs muutenkaan? Tosi vaikea uskoa, että Helena tekisi sellaista. Jenni, opi jo sinäkin, että nainen on naiselle susi, kun miehistä on kyse. Tainu vielä esittäytyä. Isabella Holm, Amanda Tainen omistaja. Ulla Talsmaa. Kari ei ilmeisesti ole puhunut musta. Niin, me seurusteltiin Karin kanssa pitkään. Mutta sitten elämä heitti meidät eri suuntiin, mutta ystävyys säilyi. Maistuisiko sulle kuule kupillinen kahvia? Ei sunkaan se Kari sinun takias lähtenyt sinne ulkomaille. Nooran takia Kari lähti. Ei mun. Mä silloin aikoinani monta kertaa mietin, että olisi niin kiva tutustua siihen Karin äitiin. Niinkö? No meidän suhdetta ei todellakaan helpottanut se, että Helena hääri äitipuolena. Semmoistako se yritti? No Karihan ei tullut rouva Kuulan kanssa toimeen. Ei sitten ollenkaan. Mutta älä nyt ymmärrä väärin. Mä en halua puhua pahaa sairaasta ihmisestä. Onko Helena sairas? Dementia. Niin. Se on kuule töppäillyt vaikka ja mitä. Milloin on hotelliasukkaan kännykkä vesilasissa, suolaa kakussa ja niin edelleen. Oikein sääliksi käy Seppoa, kun ajattelee, millaista sen elämä lähivuosina tulee olemaan. Kyllä mä näin heti, että siinä Helenassa on jotain pielessä. Ja Seppo on tietysti niin kiltti, että se raski jättää sitä, vaikka ei olekaan sen kanssa onnellinen. Sopiskos istua seuraa? Tyhjäähän siinä on. En uskaltanut ottaa muuta kuin kahvia.
Meistä tiedä, millaisia ruotoja näittenkin ruuis on, vaikka olisivat sen Helenan valmista. Äläs nyt, Ulla. Kerranko sitä kalaruokaa yksi ruoto eksyy? Se Helena teki sen tahallaan. Haluaa musta eroon. Eiköhän se ole vähän toisinpäin. Ulla, hei. Helena ja Seppo, ne on nyt onnellisia yhdessä. Sun ei ehkä pitäisi yrittää erottaa niitä. Ei kamala. Ja se nainen osaisi kahvia keittää. No ton kahvin, sen on keittänyt kyllä toi Sampo. Ja varmaan se Helenan ohjeelle, joo. Mä olin yhdellä kylmäkaapin korjauskeikalla tänään. Ja huoltopisteessä oli samanlainen kaapi kuin mulla oli aikoinaan siellä Stellansissa. Vai niin? Niin, ja mä tunnen sen kaapin niin kuin vanhat taskuni. Jaha. Se kauppa. Se on ihan tässä lähellä. Se on sellainen Elsan kulma. Vieläks sekin on olemassa? Tiedät sä sen? Juu, mä kävin siellä aikoinaan paljonkin. Sieltä sai hyvää pullaa ja omistajapariskunta oli mukavia. Aivan. Niin tää Elsan mies, se on jo kuollut. Eikä sieltä enää sitä pullaakaan saa. On se sääli. Kohti ei enää muuta kuin pakasteita ja suuria marketteja. Varre, ettet liikaa rehki. Vai liikaa? Enhän mä oon ehtinyt edes aloittaa hommia tältä päivältä. Meinaatko se Seppo palkanaan nyt taas sinut? Kyllä kunnan pomon pitäisi huomata, kun ihminen on ylityöllistetty. Jos Seppo antaisi mulle hetkeksikään sananvaltaa, mä palkkaisin heti lisää ihmisiä talotaikureihin. Ai, ootteko te päättänyt Sepon kanssa, että te jatkatte tätä yhteisomistusta? Ei, ei varsinaisesti. Kun se Helena on sellainen pirtti hirmu, että se päästä Seppo parkkaa hetkeksikään silmistään. Myönnä vaan sinäkin, että se pompottaa sinuukin palkaksi siitä, että saat asua Sepon luona. Ihan oma vika tää hoppu on. Tänäänkin meni koko päivä siellä Elsan luona. Näitä talotakuroiden hommia en ole ehtinyt tehdä yhtään. No eikö se Elsa voisi rempata sen kaupassa, jos se kertoo noin paljon vaivaa aiheuttaa huoltoyhtiölle? No myyjänä mä tänään siellä olin. Tuli ihan vanhat hyvät ajat mieleen. On se ihan toista palvella asiakasta tiskin takaa. Mukava, kun lähdit kantoamuksi. No kun en mä millään malttanut päästää sua silmistä, niin... Nyt sulla on pakko, kun mun täytyy viedä nää takahuoneeseen. Ossi voi kaataa sulle kahvin kiitokseksi. Joo. Seppo! Tuu tonne juomaan kahvis. Voitais jutella vähän talotaikureista ja vähän muustakin. Kuule, kun mä haluaisin juoda tän kahvin ihan rauhassa. Mut... Ja sitten mun pitää mennä takaisin töihin, että toiste sitten Johan. Nyt sun olisi ollut hyvä tilaisuus selvittää firmas tulevaisuus. Myöhemmin kahvikin muuttuu kitkeräksi, kun toi on läsnä. Onko se rova Taalasma? Herttilä ja siitähän vuostolkulla. No piti tulla ihan kattoon, kun tuli Ismon kanssa puheeksi tää kauppa. Täällähän on melkoinen ryysys. Kummasti kaikki innostuu. Kun mainostettiin kahvitarjoilua. Mulla on tänään juhlapäivä. Mulla on uusi apulainen. Aatella! Ismo itse tarjoutui. Siinä se onkin sulle pätevä työmies. Eikä sille tarvitse maksaa paljon mikään. Ei se tätä rahasta tee. Näkihän se nyt jo naamastakin, että tonne tiskin taakse Ismo kuuluu. Päivää taloon! Sieppo! Hei! Mitäs sä täällä teet? Samaa voisin kysellä sulta. No mä tulin, kun Ismo soitti ja pyysi. Näin tein. On nimittäin juhlan paikka. Sulla on uusi lakki. Ja Essu. Sain Elsalta.
Mun Oiva käytti noita aina töissä. Tarkoittaako tämä siis... Elsalla on täällä kaupalla aivan liikaa töitä. Eikä se jaksa yksin tehdä niitä. Ja kun mä tykkään niin tästä puotipuksun hommasta, niin mä ajattelin... Ismo tuli mulle töihin. Entäs talotaikurit? Eihän Seppo ehdi millään Sebastianin kanssa kaikkea tehdä. Kyllähän mä sen tiedän. Mutta asiat, ne nyt on vaan niin kuin tää Ulla sanoi. Elämässä täytyy seurata sydämensä ääntä. Mä arvasin, että näin tässä käy. Niin mitenkä niin? Heti kun sä tuut maisemiin, se toisten ihmisten asioihin puuttuminen alkaa. Voihan tästä jotain hyvääkin seurata. Niin kuin mitä? Mähän voisin tulla talotaikureihin Ismon tilalle. Tehtäis töitä taas yhdessä. Rinta rinnan, niin kuin ennen vanhaa. Niin. Mutta kun asiat eivät ole niin kuin ennen vanhaan. Ei niin. Että kiitos vaan, mutta ei kiitos. Olipa varsinainen kauppareissu. Mun täytyy varmaan luopua lounastauvoista ja kahvitaukojen pitämisestä, että saan Ismonkin työt tehtyä. Mutta ei tänään. Eikö sinne jäänyt pari annosta sitä sun mainiota lohikeittoosa? Jäi. Sitä on jääkaapissa. Kyllä mä jonkun ratkaisun siihen työvoimapulaankin keksin, jossa sitä pelkää. Mutta en mä voi päiviä ja öitä tehdä itse töitä, enkä mä voi sitä vaatia Sebastianiltakaan. Uskothan sä mua? Kyllä mä sua uskon. Tuntuu, että Ulla oikein houkutteli Ismon Elsalle töihin. Että saisi itse syyn tupata talotaikurille töihin. Musta tuntuu, että Ismo halusi itse sinne Elsan puotiin. Ja Ulla haluaa sut. No en mä nyt ihan niinkään sanoisi. Mä tiedän, että Ulla haikailee sun perään. Mä kuulin, kun te puhuitte Ismon kanssa sattumalta asiasta. Kun mä halusin säästää sut Ullan metkuilta. Ehkä olisi parempi, että sä sanoisit Ullalle suorat sanat. Jos sä nimittäin haluat siitä eroon. Totta kai mä haluan, mutta kun ei se ole niin yksinkertaista. Mun käsittääkseni on. Väännät vaikka rautalangasta, jos ei muuten mene perille. Aika moni Stellansin entinen kanta-asiakas on nyt löytänyt myös Elsan kulman. Mun kauppiaan taidot, ne on vielä tuoreessa muistissa. Ulla. Niin mitä, että? Mikä sua mietit? Seppo, se on vaan niin kylmä minuun kohtaa. Kun meillä olisi yhdessä niin hyvä. Jäätäs eläkkeelle. Mitäs talotaikurit? Voitettais Espanjan aurinkoon nauttia lämmöstä ja toisistamme. Niin. Siinä on vaan se ongelma, että Sepolla on nyt Helena. Ja ne on yhdessä. Onnellisesti. No mitä? Et sä sit halua, että Seppo on onnellinen? Totta kai mä haluun. Ulla ei. Eikä sun nyt ois aika päästää irti Sepon vuoksi. Ja oma itseskin. Me ollaan just käymässä iltapalalla. No minun sanottavani ei tässä kauaa vie. On virallista asiaa. Talotaikureista? Mm-hmm. Se on hyvä. Käydään sitten istumaan. Haluaisin hoitaa tämän asian kahden kesken, ilman mitään kolmansia osapuolia. Että mun pitäisi lähteä sitten pois omasta kodistani? Ei suinkaan. Liikenneuvottelut on vaan parasta aina hoitaa vieraalla maaperällä. Joo, no sehän sopii. Olisiko Amanda sopivan vieras? Se on oikein hyvä. Tunnin päästä. Sovittu. Olipas se virallisena. Ehkä se mietti asioita aamullisen jälkeen ja tajus, että sä olet nyt mun mies. Se on hyvä. Tulepahan hoidettua tääkin asia pois päiväjärjestyksestä. Ulla, Seppo täällä. Sisään vaan, ovi on auki.
Hyvä, että päätit myydä osuutesi talotaikureista. Se on paljon selkeämpää kuin ei ole enää yhdessä. Saanko luvan? Hopeinen kuuluu merelle silta. Ei tulla koskaan, voisi kai tällaista iltaa. Odotan. On mun luonto ei anna menevä yhtään pidemmälle. On sun luonto ainakin sen sulle antanut. Se oli silloin, mutta nyt on nyt. Pue päälles, tai ei tule liikenneuvottelusta yhtään mitään. Näin paljonko mun asuni sinun kiihottaa? No kiihottaa ihan raivon partaalle, kun nainen ei tajua mitään. Seppo, mä tiedän, että sä rakastat minua vielä. Seppo, muistaaksä sen ensimmäisen kerran, kun tanssittiin Tanhuhovilla? Kun mä astuin sun varpaille. Ja sun ukkavarpaan kynsi muuttui mustaksi ja irtos pois. Niin voi käydä myös rakkaudelle ja niin on käynytkin. Niin, mutta kato, kun siihen kasvokin uusi kyns tilalle. Ja uusi rakkaus kasvo tilalle rakkaus Helenaan. Miten sä voit edes kuvitella, että sä saavuttaisit samanlaisen onnen sen Kotkan kanssa kuin mitä meillä oli? Mä en tullut tänne sun kanssa puhumaan Helenasta, vaan sun osuudesta talotaikureihin. Koska susta noin kylmää tullut? Mä avaan sulle koko sydämeni ja sä vaan jauhat jostain yrityksen osuuksista. Ollaan hyvä, me ollaan erottu. Se osuus on ainoa, mikä meitä kahta sitoo. Niin? Niinhän se sitoo niin. Talotaikurit on perheyritys. Yhdessä me sen rakennettiin, yhdessä meidän pitää sitä jatkaa. Mutta kun me ei olla enää perhe. Entäs kaikki yhteiset vuodet? Yhteiset lapset. No eihän ne nyt mihinkään kato. Mutta meidän lapsetkin on lähteneet molemmat omille teilleen, niin kuin mekin. Tuskaa se tie vaan on tuonut. Olla hyvä. Nyt olisi parasta, että sä myisit osuutes. Ne oltais vapaita jatkamaan kumpikin omaa elämäämme omilla tahoillamme. Sitäkö sä haluut? Meillä oli hyvät aikamme. Mutta mä oon nyt onnellinen Helenan kanssa. Rakastatko sä sitä naista? Koko sydämestäni. No, sittenhän tää peli on selvä. Eli sä myyt osuutesi? Niin. Lähden tältä heti tieheni, kun kaupat on tehty. Pitäisikö mun antaa sulle mittanauha, niin saisit samalla mitattua tämän kämpän neliöt, kun ravaat siinä edes takas? Mä en luota siihen Ullaan. Se voi tehdä ihan mitä tahansa, että se sai Sepon takaisin. Kysymys onkin siitä, että luotatko sä Seppo? Tietenkin. No, eihän sulla silloin ole mitään hätää. Selvisin suden luolasta. Miten kävi? No, siellä se ex-rouva keinutteli itsensä. Tangon tahdissa, kun mä tulin sisään. Siis olitteko te tanssimassa? Ei, Ulla siinä asussa olisi tanssimaan päästetty. Mä olin Ulla huoneessa. Vai sillä lailla? Ja yksi asia johti toiseen, niinkö? Vähän sillä tavalla siinä kävi. Ensin mä käskin Ullan pukea päällensä ja se nieli pettymystään. Ja sit kun se tajusi, että meidän yhteiselosta ei tule mitään, se lupasi myydä osuutensa mulle! Sinkin. Hyvin neuvoteltu. Mutta mihin hintaan? Ei me hinnasta puhuttu, mutta tuskin se mitään kauheita pyytää, kun kerran sovussa erottiin. Yksinäisen ihmisen eväät. Tuttu tunne mullekin. Kun se niin kipeätä tekee. Aikansa, Ulla, aikansa. Ja kun päästään siitä irti, niin voi tarttua johonkin ihan uuteen. Niin Seppo on ainakin niin tehnyt. Ja niin teet sinäkin. Nyt kun ensimmäinen askel on otettu. Sä teet Ulla ihan oikein, kun myyt osuutesi siitä talotaikurista. Mä oon samaa mieltä. Yrittäjyydestä ei ole muuta kuin harmia, niin kuin ei miehistäkään. Niin paitsi Oivasta. Kohta sä saat
siltä ukoltas rutkasti rahaa. Rakkautta olisin ottanut mieluummin kuin rahaa. Eipä sulla taida enää sitä vaihtoehtoa olla. No eipä taida niin. Taidaan sittenkin ottaa ne rahat pois. Ja jo tänään. Vielä lakaisee. Eikö nyt olisi jo kahvitauon paikka? Mutta kun tässä on enää näin vähän jäljellä. Sitten mä autan sua, että saadaan yhdessä nopeammin valmista. Ollaan me aikamoinen työpari. No niin, hei vaan Ulla. Onko sulla kauppakirjat mukana? Mitäpäs muutakaan? No, käydäänpä kuule sitten tuonne kahville, siellä on kahvipöydässä. Ja varmaan korvapuustitkin pöydässä, ihan niin kuin meillä ikään. Taitaapa olla. Joo, minähän en tänne mikään kahville aio jäädä. Hei Ulla, mukava kun tulit. Juodaan kahvit sitten yhdessä, kun on kaupat tehty. Onks tuolla sun muijallas kuulossa vika? Kun mä just sanon, että en aio jäädä kahville. Näitähän sä halusit. Joo, just niitä. Sovitaanko hinnasta? Juu, sovitaan kyllä, mutta ei sinun kanssasi. Minä nimittäin myyn osuuteni kenelle mulle tahansa, mutta en sulle. Ulla, et menis. Ulla, sun käytöksessä on lapsellista. Sä selvästi haluat vaan kostaa mulle, kun mä en suostunut sun typeriin lemmenleikkeihinsä. Minä en ole sulle tilivelvollinen motiiveista, enkä mistään muustakaan. Ajattelisit Sepon tulevaisuutta. Minkä ihmeen takia? Seppohan on tehnyt täysin selväksi, että mä merkitsee hänelle enää yhtään mitään. Vai montako ajatusta sä oot uhrannut minun tulevaisuudelleen? Miksi sun pitää heittäytyä aina niin dramaattiseksi? Tässä on kyse raasta bisneksestä vaan. Kosto tämä on. Oli mitä oli. Täytyy tästä rientää laittamaan tarjouskilpailu käyntiin. Paras tarjous voittakoon. Hellurei ja hellät tunteet. Talotaikurit on aina ollut perheyritys, jossa asiakkaita kohdellaan inhimillisesti. Me ollaan tarjottu työpaikkakin monelle tämän talon asukkaalle. Ja nyt se on kaikki ohi. Entä jos sä kerran yrittäisit vielä puhua Ullan kanssa? Ei se auta enää. Älä alistu noin helposti. Sun pitää taistella, jos sä kerran haluat pitää talotaikurit itselläsi. No mähän on yrittänyt vaikka mitään. Mitä tässä enää voi tehdä? En tiedä, mutta mietitään yhdessä. Kyllä me kaksi jotain keksitään. Sä oot oikeassa. Tätä peliä ei ole vielä pelattu loppuun saakka. Niin. Ulla, terve. No sä näytät paljon pirteemmältä kuin aamu. Joo, mulla menee lujaa. Kato, ostin uuden koltun. Maksumaltaita, mutta ei tunnu missään. Paika! Tuppas mullekin yksi kahvi ja meille molemmille sieltä semmoset paketsit. Nyt juhlitaan. Ei Ulla, et kai sä nyt on mennyt tekemään mitään hätiköityjä ratkaisuja talotaikureiden suhteen. Vai hätiköityjä? Eikö tässä nyt ole jo jahkailut tarpeeksi? Oot sä nyt varmasti ajatellut tätä asiaa kaikkien osapuolten kannalta? Ai Seppo on sulle jo raportoinut. Mä tajusin yhtäkkiä, että mä voin tehdä omaisuudelle just mitä mä haluan. Kukaan ei muuten keneltäkään kysellä mitään. Se on uskomattoman vapauttava tunne. Aiotko siis tosiaan myydä talotaikurin osuutesi jollekin ulkopuoleisen? Mm-hmm. Ja näin, olkaa hyvä. Kiitos ja tässä. Pidän loput. Ulla.
Etkö sä vois edes harkita vielä tätä asiaa? Mitä turhia? Mulla on jo mahdollinen ostaja, Valmiina. Nyt vaan sopimukset kuntoon, nimet alle. Ja meikäläisen loppuelämä voi alkaa. Miten kävi? Saiko sä sen pään käännettyä? Mä olin valitettavasti myöhässä. Ulla oli jo ehtinyt löytää mahdollisen ostajan. Onko siitä ostajasta mitään tarkempaa tietoa? Mä vaan en oikein tiedä, miten mä tän teille kertosin. Sano suoraan vaan. Kyllä mä kestän. No ilmeisesti kysymyksessä on joku iso konserni, joka suunnittelee ostavansa kaikki Etelä-Helsingin pienet huoltoyhtiöt. Ei voi olla totta. Talotaikurille voi käydä samalla tavalla kuin mun kaupalle silloin, kun siitä tuli osa Stellansia. Se ei tiedä hyvää. Mä oon todella pahoillani. Kyllä yritin parhaani.